Voimakortit. Tuulille nostetaan nyt täältä voimakortti. Se on aina niin jännää ja ihanaa ja vapauttavaa. Mikä täältä tulee? Katsotaan. Mutta huomaatko sen tunteen, kun ollaan näitä voimakortteja nostettu? Niin just se, että kuinka vapautunut fiilis tulee itselle, kun ottaa kortin ja fiilistelee sen, mitä se tavallaan niin kuin, tuo pintaan. Ui! Ampiarinta. Niin kuinka tärkeää on niin kuin pysähtyä semmoisen perustavanlaatuisten asioiden äärelle, jotka tai tavallaan niinkin yksinkertaisesti asioiden äärelle kuin mitä voimakortit tai muuten, kuinka paljon ne tuo niin kuin hyvää. Niin. Tulee semmoinen tosi vapaa ja niin kuin läsnä oleva fiilis. Kyllä, ja jotenkin niinku sukeltaa siihen korttiin ja siihen aiheeseen ja sitten se on niinku joka kerta se on niinku joka hetkessä se on aina ihan erilainen ja se niinku näkee oman kasvun, tietoisen kasvun Joo. ja vapauttaa vanhaa ja sitten uutta kohti. jotenka täältä nousee nyt Tuulille kortti. Tästä näin. Tän näköistä. Uskallan loistaa ja hymyillä elämälle. Uskallan loistaa ja hymyillä elämällä. Why not? Mulle tää tuo niinku sellaisen tavallaan tosi läsnä olevan tilan Joo. erilaisissa tilanteissa, koska sitä se, niinku, se läsnäolo tavallaan on. Tai se on se niinku luontainen tila meissä. Et luontaisesti me ollaan tavallaan loistavia, määrittelemättä sitä, että se loistava on jotain fantasta, niinku tiedätkö semmoista niinku suurta tai muuta, vaan niinku autenttisena paikalla olevana läsnäolona me loistetaan. Ja siinä kun on niinku vastaanottavainen sille mitä on omassa voimassa, niin me voidaan täysin vaan hymyillä sinne elämälle. Uskallan loistaa ja hymyillä elämälle on mulle yhtä kuin, että mä uskallan astua esiin, mä uskallan olla läsnä ja hymyilen. Se hymy on tila itsessä, joka on mun mielestä kaunis tila olla ja elää. Ja tässä ensimmäinen sana on uskallan. Niin just se, että tommonen niinku luova rakkaus, mitä läsnä ollen hetkessä on, niin aukaisee uutta. Niin on tärkeää uskaltaa tehdä se kontrolloimatta, pelkäämättä sitä, että mikä lopputulema on, koska se voi tuoda jotain uutta. Niin ihan vaan uskaltaa olla siinä. Mitään pahaa ei tapahdu. Ja ainoastaan uusia mahdollisuuksia. Uskallan loistaa ja hymyillä elämälle. Yes. Sitä. Oi. Hymy aukaisee kyllä aika paljon. Se on portaali kanssa. Kiitos.